Jee, morjesta, morjesta. Viropaketti tuli nyt sitten tänään. Äkkiä se tuli, kun ne pisti eilen tuli ilmoitus, että se on niinku laitettu tulemaan. Kun ne oli saanut sen viimeisen artikkelin siihen sitten, niin oli hyllyssä silloin sitä pitkä aikaa. Nyt se on, pitäisi olla täällä paketissa. Niin katsotaan nyt, mitä täältä löytyy. Että mä tein siinä kolmekin lisätilausta, ketkä tehdä sitten niin tähän samoihin postimaksuihin sitten, kerran odottelin, että mitä heiltä sitä mistä juttuu, niin ihan toisaalta hyvä. Mä piti maalikkoilla tuohon raktoriin, mutta silloin oli jo paketti kerennyt lähtien. Että ne ei ehtinyt enää saada. Täytyy sitten tehdä vaikka uusi tilaus tässä, kun saa entisen pureen. Jees, että täältähän löytyy kaiken näköistä. Lämmityslaitteen katkaisija. Hyvä. Polttoainetankin korkki. Toivottavasti käy. Sitten on takalasi. Toinen takalasi. Etuvilkun lasit. Ja sitten on virtalukko. Päähän on unohtu siitä. Tai selvisi vasta, että se on rikki toi. Sain tämän tilastua sitten siihen lisätilauksena. Maksu muistaakseni. Se oli 6 tai 7 euroa niillä kaikkein. Oliko niinkään paljon? Sitten löytyy vetokoukun laukaisuvaijeri. Se on tossa poikki. Tai ainakin irti. Ja näyttää, kun toi ei maksanut kuin ihan taas muutama euroa. Sitten on laturin suoja. 19 euroa. 16 senttiä on hintakin tossa. Tää taas on yksi kalleimpia, mitä tänne joutuu maalaamaan. Mutta kun maalaan koko raktorin, niin siellä se menee samalla. Sitten löytyy Setorin sivutarrat. 2 kappaletta. 5011 Setor. Näyttää ainakin suurin piirtein samanlaisilta kuin alakuperäiset tarrat, ne olis tossa. Sitten löytyy sykloonilasi, elikkä moottorin ilmanpuhdistaja, uusi lasi. Tää oli ihan pari euroa. Ohjaamo on sitten keskimatto, mikä tuossa monessakin videossa taisin mainita. Niin se on nyt sitten tässä. Ja sitten löytyy vielä, pohjalta löytyy vielä niin uusi maski, mikä ei sekään ollut kallis. Että noin 9 euroa 17 senttiä tuossa hinta. Mutta halpa oli tääkin. Tälle paketille tuli hintaa nämä kaikki, niin postimaksuineen päivineen, niin se oli 104 euroa. Nämä kaikki, mitä tässä nyt äsken esitti, budjettista. Mutta ei siinä, minä olen näitä laittaneet paikalle. Varmaankin tuosta maskista nyt, se on kaikista helpoin vaihtaa, kun se on tämmöisellä pikakiinnikkeellä, niin pistän paikalle. Elikkä tosta vaan. On vanha maski irti. Noin. Tuolla lailla. Näyttää ainakin samanlaiselta.
Ja tuota uusi maski paikalle. Otas nyt, se on tuolta alhaalta tulee tommosilla. Alhaalta tulee tommosilla vaan tommoset hahlot ja sitten se painetaan tohon ja noin. Ja noin. Sillä lailla. Ihan näyttää hienolta. Tuossa on vielä hintalappuakin vähän jäljellä, mutta sen kun siitä ottaa pois, niin sehän kummasti tekee ulkonäköä tähän traktoriin. Katsotaanpa noita vilkun laseja, että käykö ne tähän sitten. Kyllä ilmeisesti käy kuitenkin. Tuon päälle kun laittaa, niin täytyy ruuvata irti ja vanhat. Ja miten lie sitten noin? Nämä ei onneksi ollut kalliita. Nämä oli 3,10 € tuossa ja toinen taisi olla sitten 2,80 € on tuo toinen lasi, etuvilkun lasi. Eli otin riskin. Kyllä nämäkin käy, kun nämä. Kyllä ne siihen menee, uskoisin. Ja toi keskimatto, sen mä kokeilen sitten itsekseni. Sykloonin lasi, se vähän näyttää niin kuin se olisi erilainen. Ootas nyt. Tuohon mulla on tuo. Tää täytyy laittaa tämä minun patentti tähän, hetkinen lauta tänne, kun mulla puuttuu tästä toi, tai ei se puutu, se on irrallaan toi tanko, millä tämän pellin saa pysyä auki. Katsotaan, tää vähän vaikuttaa tätä, tai muistin, että tää olisi eri, mä putsasin tämän vanhan lasia. Jotenkin jäi semmonen kuva, että tää olisi vähän erinäköinen. Ei muuten taida olla, kyllä taitaa. No ei, sehän on matalampi ainakin. Matalampi se ainakin on. Kummis päin tää nyt? Ei, tää ei käy. Ei ku käy. Tässä on jotain pientä häiskää. Ei tää varmaan käy. Tai sitten sitä pitää vähän muovata. Se on matalampi, niin se ei. Kyllä se saattaa käydä. Käydä, se ei ihan nyt ole pohjassa, mutta ei se paljosta vaille kyllä jää. Saattaa mennä siihen. Sehän paranti heti jos ei muuta, niin ulkonäköä tolta osin. Jees. No, mä alan ruuvailee noita paikalleen noita juttuja. Toi nyt varmasti käy toi, tai uskoisin tuo vetokoukun vaijeri, laukaisuvaijeri. Ja toi käy, kun se on kaikissa se toreissa kai samanlainen. Ja. No sittenpä näkee, niin mä pistän paikalle. No niin, eli mä tein sitten taas uuden videon, kun saan ne laitettua, niin katsotaan sitten ja kerron sitten, mikä kävi ja mikä ei. No niin, morjesta taas, palataan.